Ei, anteeksi. Odotatko sä jotakuta? Odotan. Sitten pitäis siirtyä tonne alakertaan. Siellä on se pikaparkki. Minä siirryn. Kiva, kiitos. Ei ensimmäisenä juosta sitä lappua antamaan, että haha, auto on pysäyttänyt tähän, vaan käydään keskustelemassa ja yleensä sillä sitten he ainakin seuraavalla kerralla tietävät, että minne mennään. Pelastus teille, kun sinne pysäköidään, niin siinä ei varmaan ihmiset todellakaan tajua, että siinä saattaa olla kysymys ihmishengen pelastamisesta, että sinne ei pidä pysäköidä autoa. Ja samaten totta kai suojatien eteen pysäköimiset. Liikenneturvallisuutta vaarantavat ongelmat, niin niihin poliisi pyrkii puuttumaan. Vantaalla pysäköinti pääsääntöisesti sujuu todella mallikkaasti, kun ollaan päiväsaikaa liikenteessä. Mutta sitten kun kuntalaiset, asukkaat, autoilijat mahdollisesti olettavat, että pysäköinnin tarkastajat eivät ole liikkeellä, niin sitten se villiintyy se pysäköinti. Ihmeellisin pysäköinti. Ehkä eniten kummastuttaa, kun ollaan jollain kadun pätkällä, missä on pysäköintipaikkaa vapaana, niin se auto löytyy suoraan sanottuna metsästä. Kyllä, siitä pysäköintivirhemaksu määrättiin. Ei ole ajoneuvolle tarkoitettu paikka metsä. Jos invapaikalle pysäköidään ilman lupia, niin kyllä siitä lappu räpsähtää hyvin nopeasti. Sanotaan, että ei varsinaisesti pysäköintivirhe maksun saajalta ei sitä positiivista palautetta saada, mutta niitä, jotka siinä ympäristössä on ja asuu, niin heiltä tulee sitä positiivista palautetta, kun me puututaan näihin ongelmiin. No, liikenneturvallisuuden näkökulmasta niin ihan hyvin oli tämä otos. 3 laput tuli tällä kertaa ja hyvin vähän toisin sanoen.